Moro! Moro, moro! Mitäs Sintti hankaat? Mitä, pakko putsata. Meidän mesta on kuule kaksijalkaisten pytty. Laskevat veneistään kakkavesi ja harva se päivä. Ja sitten pulahtavat itse uiskentelemaan omiin jätöksiin. Eli oot ihan siinä itsessään. Mut hei! On siitä muutakin haittaa kuin tuo sun luukin likaantuminen. Joo, sinileville ruokaa, pöpöjä, möhnää, töhnää. Oksettaa. Hei, please, älä tänne päin vaan. Purjo vaikka tonne laiturille. Sinäkin voit toimia niin, että vedet pysyvät puhtaina ja vesiluonto voi hyvin. Älä lannoita merta, tyhjennä viemäriin. Hei, olen Pekka Paavilainen Varsinais-Suomen ELY-keskuksesta. Itämeri ei voi kovin hyvin tällä hetkellä. Ja me kaikki pystymme vaikuttamaan siihen. Tai oikeastaan meillä on kaikilla velvollisuus vaikuttaa siihen. Mereen tulee koko ajan liikaa ravinteita ja roskia. Ja nyt annan muutamia vinkkejä ennen kaikkea veneilijöille. Ihmisen virtsassa ja ulosteissa on merkittäviä määriä ravinteita. Siksi on tärkeää, etteivät jätevedet päädy mereen. Huolehditaan jätevesistä asianmukaisesti. Jos olet rannassa, niin kannattaa käyttää satamassa olevia vessoja. Mutta jos käytät veneen vessaa, niin on tärkeää, että ne jätevedet pumpataan tuommoisella imutyhjennyslaitteella septitankista, jolloin ne päätyvät jätevesijärjestelmän piiriin. Jätevesijärjestelmässä ne käsitellään asianmukaisesti. Näitä laitteita on aika paljon nykyään käytössä rannikolla ja myös sisävesillä. Ja kattava listaus niistä löytyy esimerkiksi Pidä saaristo siistinä ry:n nettisivuilta. Näissä kaikissa laitteissa on käyttöohjeet kyljessä ja niiden käyttö on varsin helppoa. Mutta käymäläjätevedet eivät ole ainoa veneilijän aiheuttama rehevöittämä kuormitus, vaan myös pesuvedet aiheuttavat kuormitusta. Sekä normaali peseytyminen olisi suotavaa tapahtua maissa, mutta myös astioiden pesu rehevöittää ja myös aiheuttaa haitallisia aineita mereen. Vaikka veneessä on lavuaari, niin ei ole suotavaa päästää niitä jätevesiä valumaan vesistöön sieltä viemärin läpi, vaan voi käyttää esimerkiksi erillistä saavia, missä pesee astiat, tai sitten retkeilykäyttöön sopivaa tämmöistä kankaasta tehtyä allasta, joka ainakin omassa veneessäni on juuri sopivan kokoinen, että se mahtuu lavuaariin. Sitten kun tiskit on hoidettu, niin voi kantaa vedet sinne rantaan, joko rannassa olevaan viemäriin tai sitten riittävän kauas vedestä, esimerkiksi männyn juurelle, mistä ne imeytyy maaperään. Ja myös monissa vierasvenesatamissa tai jopa luonnonsatamissa on astioiden pesupaikkoja, mitä olisi suositeltavaa käyttää. Mutta rehevöityminen ei ole ainoa Itämeren ongelma, vaan myös haitallisia aineita päätyy veteen. Veneilijät joutuvat käyttämään varsin paljon vesistöllä haitallisia aineita, kuten polttoaineita ja öljyjä. Ja niiden oikea käsittely on tärkeää. Eli kun tankkaat, niin huolehdit, ettei ylimääräisiä polttoaineita valu mereen. Ja sitten on myös paljon tämmöisiä muita haitallisia aineita, kuten esimerkiksi myrkkymaalit, mitä veneen pohjaan käytetään estämään pienneliöitä. Ne on tarkoitettu estämään pienneliöitä myrkyllisyyden avulla, mutta samalla ne aiheuttavat haittaa myös kaikille muille vedessä oleville eliöille. Joten on tärkeää, että niitä
käytettäisiin mahdollisimman vähän. Nykyään on käytössä varsin paljon jo tämmöisiä myrkyttömiä vaihtoehtoja, jotka osittain on semmoisia, että ne on niin liukkaita, ettei niihin tartu mitään aineita. Tai toinen vaihtoehto on, että ne on sen verran hyvä pinta pestä, että jos on mahdollisuus veneen pohjaa pestä, niin kannattaa näitä käyttää. Tällöin myös pystytään vähentämään polttoaineen kulutusta, kun pohja on liukas ja puhdas, niin vene kulkee helposti. Kun taas jos on tilanne, että ei ole oikeastaan muita vaihtoehtoja kuin käyttää myrkkymaalia, niin silloin kannattaa käyttää vähän pienempiä määriä niitä, koska pienemmälläkin määrällä Itämeren alueella pärjää. Ja nämä maalikauppiaiden suositukset maalikerroksen paksuudesta on yleensä ylimitoitettuja, koska heillä on tarkoitus myydä paljon maalia. Mutta nyt toivottaisin kaikille ympäristö- ja vesistöystävällistä kesää.